Radio. No, Limu-radio viittaa lahtelaisen ruokakulttuurin korkeimpaan saavutukseen, eli lihamukki. Tämä on tämmöinen yhtä korkeakulttuurinen tämä meidän radio kuin itse lihamukki ruokana. Meiltä löytyy niin kovan tason journalismia, urheilua, parasta mahdollista lahtelaista ohjelmaa. Meillä on aivan huippuluokan studiotilat. Meillä on 2 CD-soitinta, meillä on LPI, HV, PSD, SDP, STT ja kaikki muut laitteet. Maksimaalinen kuuntelunautinto. Liikutaan ihan siellä kärkiporukoissa näin niin kuin etelä-suomalaisen mediamaailman piireissä. Kanavalla ei kaihdeta arkoja ja syvällisiäkään aiheita, kuten perhesuhteet, Today, share one more smile. parisuhteet, Today. romantiikka, erotiikka, Who knows? There is no tomorrow. elämä. Elämä. Meidän studiolla on käynyt myös tähtivieraita, isoja tulevia nimiä ja suuruuksia, kuten muun muassa toi. Would you know my name? Tuo. Saw you. No, Pekko Pelikaani on käynyt meillä studiossa. Kiusattiin. I came in like a wreck. Joo, meillä otetaan kyllä naiskuulijat huomioon, että meillä on ammattimaisia naisjuontajia töissä, jotka Mitäs mieltä sä oot käsittelee tämän päivän naisille kysymyksiä, jotka on naisille tytöille tärkeitä. Onko nämä sun mielestä silikoonit vai onko nämä aidot? No noi on kyllä silikoonit. Naiset nyt puhuu meikeistä ja kokkaamisesta ja kodinkoneista. Ja kyllä sä tiedät, mistä ne puhuu. Joo. Ja seksimorkkis, näitä asioita naiset katuvat seksissä. Meillä on myös erittäin analyyttinen urheilutoimitus, joka seuraa lahtelaista urheiluelämää erittäin asiantuntevasti ja intensiivisesti. Joo, me valitaan tänne huippupersoonia, jotka tietää niin tekniikan, taiteen kuin journalismikin korkeimmat tasot. Erittäin huipputyyppejä mukana.